kipumerkkas tuossa, mutta just koskettamalla reiteen, niin mä palkkaan sen. Mikäs tää kipumerkkaaminen on? Kun mulla on tulossa kipukohtaus, niin mua kosketetaan yleensä polveen tai käteen. Sulta puuttuu puolisen vuotta sieltä. Multa puuttuu, ihan... joo, ihan täysin. Mulla ei ole mitään muistikuvaa puolesta vuodesta mun elämästä. Mistä tässä niin kuin sitten vakuutusyhtiöiden kanssa kiistellään? No siitä, että onko mulle tullut vammoja ja onko ne korvausvelvollisia niistä vammoista. Vakuutusyhtiön lain mukaan pitäisi pystyä antamaan vähintään vuodessa se niin kuin vastine siihen asiaan. Muisti on kännykän varassa. Eli mulla on kännykässä muistutukset kaikkeen, mitä mun pitää tehdä. Anni-Kaisa on niin kuin tavallaan niin myönteinen ihminen, että se tavallaan ajattelee kaikki niin kuin parhaimman kautta. Ja toiset henkilöt taas sitten välttämättä, kun lähtee sieltä alhaalta ja lähdetään niin kuin ylöspäin. Niin Kaikesta kun joutuu tappeleen, niin se on sen verran rankkaa, että se niin kuin ahdistaa, koska se systeemi ei vaan toimi. Menikö pahasti usko Suomen oikeusvaltioon? Mulla ei ole enää minkäännäköistä uskoa, ei mihinkään oikeusvaltioon, eikä kyllä Kelaankaan, koska mä niputan ne sitten samaan, koska se Kela sitten vetää sitä samaa omaa. Joo, ja tämä oli musta paras, tämä viimeisin. Tämän tyyppisiä henkilöitä vakuutusyhtiöt käyttää niin kuin asiantuntijoina lausunnoissa ja tekee niin kuin sitä kautta niin kuin näitä juttuja. Joo. Tämä on niin kuin ihan perseestä, anteeksi vaan. Tämä oli tämä päivitys kyllä hyvin hämmentävää luettavaa, että jos professoritason ihminen niin kuin kirjoittelee tällaisia, niin mä katselin, niin kuin, että mitä tapahtuu. Tilaa meidän kanava tosta ja klikkaa ilmoitukset päälle. Tervetuloa Ääriraidolla podcastiin Anni-Kaisa ja Jari-Pekka Honkala. Kiitos. Kiitos. Teillä oli pitkä matka. Niin no, en mä nyt tiedä, Suomi on pitkä ja kapea maa, mutta kyllä tämä tästä rauhallisesti kun ajelee tällä kelillä, niin vielä ollaan ainakin hengissä. Ai niin, ja mä unohdin esitellä, että täällä on, en tiedä kaverin nimeä, mutta täällä on, en tiedä näkyy katsojille, mutta täällä on koira myös mukana, mikä on Anni-Kaisan apuna. Mulla on tuossa 7-vuotias Malak, se on kipukoirana ja se nyt makailee tuossa aika tyytyväisen näköisenä. Sulla oli, Anni-Kaisa, 2 liikenneonnettomuutta ja niistä tuli erinäisiä vammoja ja sitten on jouduttu melkoiseen taisteluun vakuutusyhtiöiden kanssa. Mennään siihen vähän myöhemmin ja koirakin liittyy tietysti sitten näihin vammoihin ja siihen sen kivuhoitoon ja kaikkeen, mutta mennään sinne vuoteen 2010. Sä pelasit vielä lentopalloa nuorten SM-liigatasolla ja olit päässyt juuri työelämään, kun tämä ensimmäinen onnettomuus tapahtui. Oliko näin? Joo. Mä olin, kun se onnettomuus tapahtui, niin menossa Jyväskylään. Kiitos. Jyväskylässä niin työharjoitteluun. Ja mä jäin sitten suojatiellä autolla. Mitä sun elämään silloin? Työt, lentopalloa, nuorten SM-tasolla, hyvin urheilullinen. Koulu, työt ja sitten lentopalloa, eipä siinä paljon muuta ehtinyt tekemään. Urheiluopistossa kun oli, niin se oli pelkkää liikuntaa. Sen jälkeen kun oli töitä, niin se oli liikuntaa. Silloin oli uimaopetuksia ja liikunnan opettajan sijaisuuksia ja sellaisia. Ja sitten loput ajat meni harrastamisessa. Hyvin aktiivinen elämäntapa. Joo. Mites sitten tänä päivänä, millainen sun normipäivä on tänään? No, nukkumista ja nukkumista. Nykyään suurin osa ajasta menee siihen, että mä joudun lepäämään, mä joudun nukkumaan tosi pitkiä aikoja. Mun yöunet on semmoisia vähintään 12 tuntia. Sitten kun on huonompi jakso, niin sitten mennään semmoisilla 15 tunnin yöunilla plus päikkärit päälle. Riippuu kuormitustasosta, kuinka väsynyt mä oon, minkälaisia päiviä mä olen itse itselleni onnistunut luomaan. Sekin on vielä välillä vähän haaste, kun mä en saa tehdä liikaa asioita. Niin mulla on halu tehdä asioita enemmän, mihin mun kroppa ja pää pystyy. Niin sit jos mä teen liikaa, niin sit se kuormitus näkyy ja sit mä voin nukkua viikon silleen, pahimmassa tapauksessa käytännössä koko viikon niin, että avustaja sitten pyörittää koko mun arjen.
Okei, eli joka päivään kuuluu niin kuin päiväunet, Juu. niin kuin useammat päiväunet. No riippuu päivästä, niin joo. Joo. Ja siihen liittyy sitten tämä koirakaverikin, että se tutkii ilmeisesti sun niin kuin jaksamistakin. Joo, hienomalla. Se kipu merkkasi tuossa, mutta just koskettamalla reiteen, niin mä palkkaan sen. Toivottavasti toi hirveästi mikkiin toi. Niin, Mikäs tämä kipumerkkaaminen on? Kun mulla on tulossa kipukohtaus, niin mua kosketetaan yleensä polveen tai käteen, riippuen siitä, että mihin kohtaa koira ylettää. Niin se tarkkailee, se ottaa mun hajuista sen, että mikä tilanne on. Mitä tapahtuu, kun tulee kipukohtaus? Se tulee nyt lievempänä, koska mä pystyn ennakoimaan lääkkeiden oton, koska koira merkkaa mut. Mutta sit jos se ehtii päälle niin, ettei sitä tavallaan kukaan ei varota, niin sit se tarkoittaa sitä, että sit ollaan sängyn pohjalla ja ei tehdä mitään, koska pääkipu ja niskakipu on niin kovaa, että se tekee musta niin kuin toimintakyvyttömän. Ja onko niin, että kun tästä asiasta ollaan nyt sun oireista käyty jonkinnäköistä taistelua tässä aika monta vuotta, niin oikeudenpäätös ja vakuutusyhtiöiden lääkärin mielipide on, että sä oot täysin työkykyinen? Ei, kun se on, että mä oon täysin työkyvytön, mutta koska mulla on lukihäiriö, niin ei voida poissulkea, etteikö se lukihäiriö olisi voinut tehdä sitä, että musta olisi joskus tullut työkyvytön, mikä on siis ihan naurettava juttu, koska ei se mun lukihäiriö ainakaan mun liikunta-alalla mitenkään näkynyt eikä mitenkään vaikuttanut siihen työntekoon, mutta niin se vaan oli ja sitä mentiin hakemaan sitä diagnoosia, että mulla on se aivovamma sieltä oikeudesta ja senhän mä sain. Ja siellä ei myöskään kiistetty mun selkäydinvammaa, mutta siellä kiistettiin se, että sitä ei olisi tullut siitä kolarista tai vaikka se olisi tullut siitä kolarista, niin sitten kuitenkin, koska mulla on lukihäiriö, niin se sitten olisi voinut tehdä joskus musta työkyvyttömän. Niin, ja sitten kun se, mitä Annika tuossa sanoi, sulla oli kuitenkin peruskoulun päästöarvo 8,4, niin ei sitten mikään tyhmä ole tavallaan siinä suhteessa. Eikä kai lukihäiriö, Jallis Harkimolla on lukihäiriö ja monilla ihmisillä on, niin kuin menestyvillä ihmisillä on lukihäiriö. Eihän se nyt mitenkään kai liity tämmöisiin oirekuviin. Tässä tapauksessa hovioikeuden päätös oli käytännössä se, että katsotaan, että kun hänellä on lukihäiriö ollut, niin se on vaikuttanut tähän aivovammaan ja sen takia mitään korvauksia ei pystytä maksamaan. Käytännössä tarkoittaa sitä, jos niin kuin lähtee karrikoimaan tästä näin, niin jatkossa, jos sulla on joku vastaavan tyyppinen tilanne, olet sanonut aikaisemmin jonkun tämmöisen näin, niin et sä saa ikinä mitään korvauksia kukaan. Niin, sitähän se käytännössä tarkoittaa, koska hovioikeus on tehnyt päätöksiä ja korkea-oikeus on ottanut tätä asiaa niin kuin tutkiakseen, niin nyt ollaan siinä tilanteessa, että tekisi mieli sanoa rumma sana, mutta jätän vielä tässä vaiheessa. Onko tämmöiselle niin kuin jotain niin kuin tieteellistä näyttöä, että nämä voisi jotenkin korreloida? Ei. Millään tavalla? Ei, ja sitten siis yleensä se menee vielä niin, että jos sulla on joku lievä lukihäiriö ja sä saat aivovamman, todennäköisesti se oireisto pahenee siitä ja se sun lukihäiriö niin sanotusti pahenee. Et mulla on ystäviä, joilla on ollut lievää lukihäiriöä, oireisto on pahentunut vammautumisen jälkeen, mutta ennen mun päätöstä, kun ne on saanut päätökset, niin niitä ei ole, sit niitä on oikeudessa jopa pidetty tavallaan vähän ns. Hyvänä asiana, että okei, että sulla on ollut tämmöinen vamma, mutta sit sä oletkin saanut siitä ja sit se niin kuin näkyy oirekuvassa. Mutta mulla se käännettiin sitten ihan päinvastoin. Aika mielenkiintoista. Kuulostaa niin kuin hyvin erikoiselta. Miten sitten tämä oli 2010 tämä sun ensimmäinen vahinko, sitten 2015 tuli toinen liikenneonnettomuus. Joo. Mitäs silloin tapahtui? Samat vammat uudestaan, eli uusi aivovamma, uusi niskan retkahdusvamma ja uusi selkäydinvamma. Eli oireisto paheni, mutta ei se nyt oikeastaan niin kuin, oireisto on hyvin samanlainen kuin ennen, väsymysoireisto paheni, muistiongelmat paheni, mutta ei se niin kuin periaatteessa, se vaan vaikeutti sitä. Ei se muuten sitä, niin kuin, kun ei tullut uusia oireita.
Sen verran, jos tähän kommentoi, jos miettii sitä, että mitä Kela teki, niin Kelahan teki sen, että Annika-san sai silloin 2010 marraskuussa tapahtuneen liikenneonnettomuuden jälkeen, se sai vammaistuen, mikä oli korotettu vammaistuki, ja kun tämä vamma tapahtui tavallaan vasemmalle puolelle, nyt niin kun, tämä on vain mun ajatusleikki, ja sitten kun tämä 12-15 onnettomuus tapahtui, se tapahtui itse asiassa sillä tavalla, että hän istui Kelataksissa, ja Kelataksin kylkeen tuli kolmion takaa auto noin 70 kilometriä tunnissa. Ja kun se sattui oikealle puolelle, niin todennäköisesti Kela katsoi sen, että hän on parantunut, koska häneltä poistettiin hetkeksi vammaistuki kokonaisuudessaan, mutta se saatiin kyllä sitten muutaman kuukauden päästä takaisin, mutta on tässä ollut semmoisia hyvinkin mielenkiintoisia niin kuin keisseitä 15 vuoden aikana kaiken kaikkiaan. Niin ja sitten kun mä sain sen takaisin, niin mähän sain alennettua, kun mä oon saanut korotettua. Eli mulla tipahti se vammaistuen määrä. Nyt mä saan taas korotettua, mutta se on byrokratia. Niin, melkoisia juuri tämmöistä byrokratiaa ja ennalta arvaamattomia sotkuja vissiin pitkin matkaa. Hei, 76% teistä katselijoista ei ole vielä tilannut kanavaa. Se on täysin ilmasta, joten tee se äkkiä tosta. Se auttaisi tosi paljon meitä. Ja sitten vielä parempaa, jos hankitte jäsenyyden. Alle 5 saatte meidän jaksot näkyviin heti, kun ne valmistuu editistä. Ja jotain ekstra materiaalia myös päälle. Ja lisäksi pääsette meidän huikeaseen WhatsApp-ryhmään kertoa mielipiteitä, että mitä meidän pitäisi tehdä jatkossa ja keskustelemaan kaikesta mielenkiintoisesta. Nähdään. Mennään sitten, tämä ensimmäinen onnettomuus tapahtui, niin alkoiko sulla niin kuin oireet heti vai menikö ne sillain niin kuin, miten se aika eteni siinä? Niin kuin? Mun on tuohon tosi vaikea sanoa, koska mähän on ollut tietenkin muistikatkoksen alasena, eli mulla ei ole muistikuvia puoleen vuoteen mun elämästä. Eli tavallaan sit, kun ne mun muistikuvat on tullut takaisin, niin mä oon ihmetellyt, että miksi mun kroppa ei toimi, miksi mä väsyn, minkä takia mä en pysty enää tekemään samoja asioita kuin ennen, miksi mä en muista. Sulta puuttuu puolisen vuotta sieltä. Multa niin puuttuu, ihan... joo, ihan täysin. Mulla ei ole mitään muistikuvaa puolesta vuodesta mun elämästä. Mä tiedän, me ollaan käyty koulun kanssa laskettelureissu, me ollaan käyty koulun kanssa vaellusreissu, muistaakseni Ylläksellä. Ja mulla ei ole niistä mitään muistikuvaa, plus että me käytiin Vegasissa sunkaan. Joo, ei sulla Vegasistakaan mitään muistikuvaa sillä tavalla, kun sitä Vegasin reissu oli sillä tavalla, kun Annika sulla oli enää kuukausi koulun jäljellä, niin tavallaan mä palkitsin hänet sillä, että lähdetään käymään Vegasiin. Okei, se oli sillä tavoin niin kuin hänen kohdaltaan ihan surkea juttu, että ensin hän nukkui oikeastaan koko reissu. Se nukkui siellä hotellihuoneessa, se nukkui lentokentällä. Ja sitten kun jossain vaiheessa ollaan otettu valokuvia, niin se on monta kertaa kysynyt, että onko nämä kuvat niin kuin ihan oikeasti, että onko mä ollut tuolla noin. Eli ei minkäänlaista muistikuvaa niin kuin koko reissusta. Et ehkä me joskus vielä päästään niin kuin Vegasiin sillä tavoin, että pystyy siitäkin niin kuin näkemään jotain muistia siitä, mutta niin kuin on tämä ollut hieman haasteellista suomeksi sanottuna. No miten sitten kun mennään, jos oirekuva on näin niin kuin jyrkkä tuossa ensimmäisen puolen vuoden aikana heti niin kuin onnettomuuden jälkeen, niin mistä tässä niin kuin sitten vakuutusyhtiöiden kanssa kiistellään? No siitä, että onko mulle tullut vammoja ja onko ne korvausvelvollisia niistä vammoista. Sehän on ollut se. Ja se, että vakuutusyhtiöthän niiden tehtävähän periaatteessa on tällaisissa tapauksissa pitää niin sanotusti vakuutusyhtiöiden puolta, koska heille se maksaa sen palkan, jolloin ne ei ole mun lääkäreitä, ne ei ole nähnyt mua. Ne on lukenut vaan mun lääkärin paperit, eli mun hoitavan lääkärin, ja sitten he tekevät niiden hoitavan lääkäreiden papereiden perusteella omat päätöksensä, korvataanko vai eikö korvata. Ja mun kohdalla oli aina se, että ei ole minkäännäköisiä vammoja ja mä oon täysin terve ja työkykyinen. Paitsi sitten kun mentiin oikeuteen, käräjäoikeudessa on vakuutusyhtiö A. Mä en tiedä vielä, että voidaanko me puhua yhtiöiden nimistä vai ei. Totta kai voidaan. No siis sanotaan vakuutusyhtiö A, eli tämän ensimmäisen vakuutusyhtiö oli IFI, ja heidän kanssaan, hehän tulivat ennen hovioikeutta, niin tekivät hänelle sovintoesityksen, mikä oli noin 600 € kuukaudessa, mikä on ihan persettä suomeksi sanottuna. No sillä ei pärjää. Ei. Ja siinä oli vielä sillä tavoin, että käytännössä kaikki 10 vuotta, mitä tästä oli jo kärsitty,
niin niistä ei ole saanut lati. Eli se olisi lähtenyt siitä liikenteeseen. Ja se 600 € tosissaan niin marginaalinen kuin olla ja voi. 10 vuotta, koetko, että tässä on ollut myös niin kuin viivätystaistelua vai? Osittain kyllä, mutta osittain se johtui myös siitä, että Annika-san alkuperäinen juristi poltti itsensä loppuun ja jouduttiin sitten vaihtamaan lääkäri. Mutta se, että niin kun vakuutusyhtiön lain mukaan pitäisi pystyä antamaan vähintään vuodessa se niin kun vastine siihen asiaan. Ja ensimmäinen vastine tuli varmaan 5 vai 6 vuoden päästä, eli kyllä siinä niin kuin on ihan oikeasti myös sitä niin kuin tehty. Samaten jos miettii sitä, että mihin kaikkeen helvettiin tässä on niin kuin joutunut vakuutus, sanotaan näin, että kakkosvakuutusyhtiö, eli Turva, niin mä oletan, että se oli Turva, joka hoiti niin kuin vakuutusetsivät esimerkiksi niin kuin Annika-san perään. Ja me esimerkiksi käräjäoikeudessa nähtiin semmoisia 3 sekunnin pätkiä siitä, kun hän kävelee äitinsä kanssa esimerkiksi kuljettamassa koiraa, menee tuonne kuntosalille ja sitten kaikesta elementä oli se, että yksityisellä kuntosalilla oli kuvattu tämmöinen yksi pieni pätkä, missä hän tekee niin kuin jumpparin ohjeiden mukaan asioita. Niin tämäkin katsottiin tavallaan oikeudessa, kun se pystyy tekemään tämän tyyppisiä asioita, niin katsottiin, että se on hyvä asia niin kuin tavallaan heidän kannaltaan. Ja kun kyse on kuitenkin siitä, että vammautuneen pitäisi pistää se fysiikka pitää kunnossa. Että katsotaanko sitten sillä tavalla, että jos sä makaat sängyssä 24/7, se on paljon parempi vaihtoehto. Joo, eikä niin kuin tässä niin kuin Anni-Kaisaa, kun ensimmäistä kertaa tapasin, niin enhän mä niin kuin voisi tietää mitään. Niin kuin, jos mä näen sua vaikka minuutin, niin mä että okei, normi mimmi. Tämä, joo. Sä saat näyttämään sen siltä. Joo, ja sitten siinä on se, että kun mulla on nyt TYKSiin lääkärisuhde katkennut, koska kiitos sote-uudistuksen meidät heitettiin julkiselle, niin mua hirveästi hirvittää sinne julkiselle meneminen. Vähän yksikin julkinen, mutta siellä on... mutta siellä on erikoissairaanhoito ja erikoislääkärit. Sen takia, se kipumerkkaa sua, niin hirvittää sen takia sinne meneminen, koska mun neurologi oli oppinut mut vuosien varrella tuntemaan. Ja se pystyi katsoa niistä semmoisista mun tauotuksista ja sellaisista, että missä kohtaa väsymystä mennään, miten mun kroppa toimii, miten mä kävelen. Ja se näkee sieltä ne neurologiset oireet. Mutta kun mä menen TK-lääkärille, niin eihän se niitä valitettavasti näe. Se lukee ne paperista ja sitten se käskee tekemään sen normaalin nenäkosketustestin, että laita silmät kiinni ja kosketa nenää ja niin kun siinä se. Että se ei tule sellaisissa, vaan se tulee neurologisissa testeissä ja se tulee niissä pitkissä neurologisissa, niissä 4 tunnin testeissä näkyviin se mun aivoon. Niin, taikka sitten se jatketaan sen verran, että Kotkassa tehtiin tämmöinen Fyssarin tekemä niin kuin asia siinä suhteessa, että pistettiin hänet niin kuin siivoamaan auto. Ei, se oli toimintaterapeutti. Niin, siis käytännössä Kotkan toimintaterapeutti se teki. Niin 20 minuutin jälkeen oli pakko pistää poikki, kun ei pystynyt, kun rupesi jalat vapisemaan ja ei pystynyt tekemään mitään. Et sekin on kirjoitettu papereihin. Nämä on kaikki tavallaan semmoisia asioita, mitkä... Mutta niin kuin itse sanoit, jos niin kuin nopeasti näkee henkilön ensimmäistä kertaa, niin eihän siitä tiedä, että siinä on mitään vikaa. Mutta kun aivovamma ei näy. Tämä on varmaan yksi suurimmista syistä, että niin kuin, minkä takia Suomessakin tavallaan neurologit ja niin kuin aivovamman saaneiden ihmiset niin kuin tappelee hyvin pitkälti keskenään niin kuin näistä asioista. No juu, minuutin tai 3 minuutin videon pystyy varmasti tekemään, jos niin kuin elelee, mutta siitä ei niin kuin lähdetä siihen, että tekisi 8 tuntia päivässä töitä esimerkiksi. Taikka sitten se, että ei hän enää myöskään sitä tilannetta, että kun hän menee himaan, mitä sen jälkeen tapahtuu. Yleensähän se on, että kun jos Annin kanssa käy esimerkiksi Malkin kanssa lenkillä, niin kyllähän se vetää itsensä sitten vaakamampaa-asentoon ja nukkuu pari tuntia sen jälkeen. Niin. Joo, ja sitten sekin, että jos mua näkee tuolla muualla liikkumassa koiraa mun kanssa, niin mä vastailen ihmisille ihan ystävällisesti, kun aina kysytään koirasta ja muuta, että ei siinä tule sitä mun kuormitusta, mutta sitten se kuormitus näkyy kotona, koska mä oon hirveän väsynyt siitä sosiaalisesta kuormasta, mitä tulee, koska
se on mulle haastavaa. Mun on vaikea löytää sanoja, mun on vaikea pysyä välillä keskusteluiden mukana tai mun on välillä vaikea ymmärtää, mitä toinen ihminen tarkoittaa. Niin sitten mä joudun pinnistelemään, niin sitten se näkyy kotona. Ja sitten se näkyy siinä, että sit mä oon joko kärttyneen koirille tai meille. Tai teille, niin. Että niin siinähän se sitten näkyy, vaikka mä teillä asukkaan. Se on totta. Millain se muisti nykyään? Muisti on kännykän varassa. Eli mulla on kännykässä muistutukset kaikkeen, mitä mun pitää tehdä. Sitten tehdään esimerkiksi avusteilla on listat jääkaapin ovessa, että tässä on tämän päivän tehtävät, muistuta mua näistä ja näistä tehtävistä. Mulla on vaikka tähän aikaan lääkärin käynti. Tuossa on se lista, mitä meidän pitää muistaa kysyä lääkäriltä ja saada lääkärille niin kuin ylös, niin otetaan se mukaan. Muistuta mua, jos mä en muista, pysy siinä listassa mukana. Ja sitten avustaja tekee niitä, että esimerkiksi mua herätetään, että mä lähden riittävän ajoissa sinne. Mulle aikataulutetaan se, että hei, sulla on tähän ja tähän aikaan lähtö, nyt sulla on tunti aikaa. Puolen tunnin päästä uudestaan, hei, nyt sun pitäisi tehdä tämä ja tämä toiminta. Ja mä oon nämä itse sanonut avustajalle etukäteen, mulla on niin tutut avustajat, että ne osaa jo tämän kuvion, että sitä ei tarvitse enää toistaa. Mutta niin kun se on ihan muiden ihmisten varasta varaa, että mä oon oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Mitä sä sitten niin kuin 2-3 tunnin päästä sä et juuri muista tästä tapahtumasta kauheasti? Todennäköisesti en, ja sitten mä menen nukkumaan. Niin siis fakta on se, että kun lähdetään tässä kotiin päin kotkailemaan, niin se nukkuu oikeastaan sen koko matkan. Näin on tapahtunut ennenkin. Ei ole ensimmäinen eikä viimeinen kerta. Ja ajettu suurin piirtein kuvasten jälkeen. Ja tosissaan tilanne on se, että mulla on yksi tosi virkeä eläin tässä vieressä. Sitten on yksi vähän vähyempi nuori naishenkilö tuossa vieressä, että mikrin lähteet on otettu, kun kirkkaat valot oli, että siinä se vetää unta kaaliin, joten aika rauhallinen tulee olemaan meikäläisen kotimatka tästä loppuun saakka, mutta eiköhän tämä tästä. Mites vanhemmille tämmöisen onnettomuuden ja oireiden syntymisen jälkeen, niin vanhemmille varmaan raskas paikka ja siinä ei varmaan kauheasti ajatella tietenkään mitään rahaa tai vakuutustaisteluita ja haluttaisiin vaan niin kuin keskittyä tyttären hyvinvointiin ja näin. Oliko silloin niin kuin ajatusta, että tästä voisi tämmöinen, voiko sanoa helvetti tulla niin kuin rahallisessa mielessä? Tämä 15 vuotta, mitä tässä nyt on menty, niin tämä on ollut henkistä ja rankkaa. Varsinkin siis sanotaan näin, että siinä vaiheessa, kun ensin tuli käräjäoikeuden tappio, siihen saakka niin kun vielä jaksoi niin kun luottaa niin kun, että Suomessa on oikeutta. Ja sen jälkeenhän mä olin aikafinaalissa. Mä tein tyhmiä ratkaisuja käytännössä 2016-2018 välillä. Hyvinkin paljon sillä tavoin, mistä kärsii edelleen. Ja olin valmis jopa vetämään itteni ihan oikeasti jonon jatkoksi, mutta sitten ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin se, että tavallaan pusket päivä kerrallaan. Et kyllä tässä niin kuin itsekin on käynyt aika montussa. Ja hänen äitinsä on niin kuin, mitä kauheasti sanoisin, se, että ei... No, mä sanoisin mieluummin näin päin, että jos tämä olisi tapahtunut hänen äidilleen, niin helvetti olisi ollut niin kuin vielä vaikeampi kuin tämä tilanne. Siis Anni-Kaisa on niin kuin tavallaan niin myönteinen ihminen, että se tavallaan ajattelee kaikki niin kuin parhaimman kautta ja toiset henkilöt taas sitten välttämättä, kun lähtee sieltä alhaalta ja lähdetään niin kuin ylöspäin, niin mutta me ollaan kaikki erilaisia ihmisiä ja sitä kautta niin kuin nämä asiat menee, mutta kyllä mä niin kuin olin rikki, turha sitä niin kuin kieltää. Mä sain, no ei tämä onneksi näy, mutta 2000, no mulla on 7 vuotta ollut vitiliko, eli tavallaan mut lähtee ensimmäinen kerros niin kuin näistä ei tule rusketusta enää esimerkiksi käsiin, eikä tule myöskään keskivartaloon. Ja vielä kun saisi Michael Jacksonin lauluja, niin sitten olisi kaikki hyvin, ettei tässä mitään hätää siinä suhteessa. Sillähän oli sama tauti silloin aikoinaan lauluhäitä odotellessa. Anni-Kaisalla on
pysynyt kuitenkin niin kuin huumoria elämäni on, että sulla ei ole ollut mitään masennusta tämän johdosta. Ei, kyllähän siis ahdistusta on. Ja ahdistus johtuu ihan siitä, että se byrokratia kun ei toimi. Et kun ei saa Kelasta eläkettä, vammaispalvelun kanssa joutuu tappeleen, lääkärikäynneistä joutuu, fysioterapiasta, kaikesta kun joutuu tappeleen, niin se on sen verran rankkaa, että se niinku ahdistaa, koska se systeemi ei vaan toimi. Ja mullahan on tällä hetkellä tukihenkilö, jonka kanssa me tehdään yhdessä kaikki noin mun vammaispalvelu ja kaikki hakemukset, koska mä en sitä itse jaksa tehdä ja avustajatunnit ei enää vaan riitä siihen byrokratian pyörittämiseen. Sitä on pyydetty lisää. Aina sanotaan, että mä en tarvii. Et vaikka mulla on lääkärin lausunto, missä lukee, että mä tarvisin 200 tuntia avustajaa, mulla on 125. Ja sillä ei voi mitään. Sitä ei vaan saa. Niin, mutta sekin on hyvä esimerkki. Tämä pyörätuoli, mikä tässä on. Me tapeltiin 2 vuotta Kymsoten, eli nykyisen 10 HVAn kanssa siitä, että hän saisi sopivan kokoisen pyörätuolin. Kun se pyörätuoli, mikä sieltä hänelle tarjottiin, oli käytännössä reilun nyrkin verran liian leveä, jolloin kaikki niin kuin asennut, kaikki tämmöiset on niin kuin hieman. Ja perusteena oli se, että me toivotaan, että sä kävelet. Mutta kun vammaispalvelun laki taas sanoo sen, että apuvälineet pitää olla sopivia. Ja satuin sitten vielä siinä vaiheessa, kun tyksissä tietyt asiat oli hänellä, niin otin sen sitten puheeksi ja ne käytännössä meni 2 kuukautta sen jälkeen, kun tyksistä ilmoitettiin, että tuu sovittamaan pyörätuolia. Eli todennäköisesti tässä on käynyt sillä tavoin, että Turku on hoitanut hänelle sopivan pyörätuolin, Kotka maksaa sen. Niin kuin, miksi sitä ei voinut silloin jo 2 vuotta aikaisemmin tehdä. Niin siinä on käynyt, koska siis mullahan tuli sinne oma hyvinvointisysteemiin, että hei, olet saanut pyörätuolin, palauta vanha pyörätuoli. Ja sitten siellä oli se tämän uuden pyörätuolin hinta. Eli Kotka on joutunut maksamaan tämän uuden tuolin. Paljonko sä, Annika, saat nyt kuukaudessa rahaa ja millä sä niin kuin elät? Mä elän sairauspäivärahalla. Niin tällä hetkellä, koska mä sain pitkästä aikaa sen. Mun sairauspäiväraha on 700 ja miinusverot, eli jotain 600 jotain. Sillä tullaan kuukausi toimeen. No ei sillä toimeen tulla, mutta sillä sitten asumistuen se on 300 ja sitten siihen niin. Päälle vammaistuen, mikä on 250. Niin, eli kun vuokraa menee 500, niin sulla ei riitä. 600 ei riitä. Yli 600 on mulla pitkälti menee vuokra. 750 vuokraa. Okay. Niin, No. siihen koiran ruokaa vähän parille koiralle ja vähän kamoja, niin sulle jää semmoinen 300 euroa tai nopealla matikalla 300 euroa ruokaa niin kuin kuukaudessa. Joo. 10 euroa päivässä. Kännykkään ja Niin. Joo. Aika. Kaikkiin asioihin. Ja nyt sitten vielä, kun mä en tosiaan ota toimeentulotukea vastaan, koska Kela laittaa bumerangina mun toimeentulotuet ulosottoon, koska mä sain 14-vuotiaana perinnön, mistä mä pääsen eroon, eli 1/12 mökistä, niin se kerryttää mun ulosottovelkaa, jolloin nyt mä koitan sitten päästä siitä niin sanotusti eroon sillä, että mä en ota sitä vastaan, jolloin mä en kerrytä sitä, jolloin siinä tulee se ongelma, että mun lääkkeitä ei maksa Kela, eikä mitään siis lääkärikäyntejä eikä muita, eli se menee sitten semmoista 300 eurosta. Mites nämä vakuutusyhtiöiden kanssa riidat sitten, missä tilanteessa ne on? Ne on ohi. No ne on ohi, koska tosissaan hovioikeus ilmoitti, että hän on, vaikka on saanut nämä vaikeudet, mitkä puhutaan aivovammasta, puhutaan niskarikaisuusvammasta, puhutaan selkäydinvammasta, niin siitä huolimatta, kun siellä on se, niin kuin alussa puhuttiin, tavallaan siellä on se hänen lukihäiriönsä. Ja sitten toinen, mikä oli niin kuin mielenkiintoista, oli se, että he katsovat myös, että minirin lääkitys, mikä on käytännössä vesitystautiin tarkoitettu lääkitys, mikä tuli ensimmäisen kolarin jälkeen. Niin he katsoo sen, että tässä toisessa kolarissa, missä nämä on, niin ne on voinut vaikuttaa siihen aivovammaan, mikä tuntuu niin kuin ihan perseestä, anteeksi kielenkäyttöni, mutta Ei kovin loogista. ei todellakaan. Henkilökohtaisesti toivon, että kukaan läheinen eikä myöskään tavallaan henkilöt itse joudu sitä niin kuin hoitamaan sitä asiaa, koska tämä on niin kuin ihan grande katastrofi kaiken kaikkiaan. Joo, mä lueskelin
sain teiltä vähän näitä papereita ja lueskelin. Siellä vakuutusyhtiö Turva haki 70 000 teiltä Alun perin, joo. Kyllä. oikeus käsittelykuluja. IFI oli vähän vaatimattomampi, haki vain jotain 15 000. Joo. Tämä 70 000 kuulostaa aika rajulta, kun no tietysti nyt kun kuulin, että siellä ollaan tapeltu monta vuotta, niin, mutta silti. Niin, ja sitten siellä on, niin kuin mä sanoin, että mä oletan, että ne vakuutusetsivät esimerkiksi kuuluu siihen laskuun ja kaikki tämän tyyppiset asiat. Mutta se, että hovioikeushan on niin kuin, kohtuullisti niitä sillä tavoin, että se oli 35 000 euroa muistaakseni Turvalle ja sitten 15, aika tarkkaan 11 kiloa, mitä maksettiin sitten IFille. Ja sitten tietysti hänen oman juristikulut vielä, sitten nehän meni valtion piikkiin. Ja silloin aikoinaan mä nostan hattua meidän entiselle juristille Laukkaselle, koska hän oli tehnyt tavallaan tämmöisen poolin, mihin sitten, ketkä pooliin kuulu, niin ne, ketkä oli voittanut, pisti tietyn osuuden sinne, josta pystyttiin sitten maksamaan niin kuin häviäjien niin kuin kuluja. Ja meillä on tosissaan se tilanne, että niin kuin Annikaisan nämä vakuutus- tai oikeuden määräämät kulut on niin kuin maksettu sitä kautta. Et siitä ei tullut hänelle tavallaan niin kuin velkaa, mutta sitten nämä kaikki Kelan tappelut tässä lisäksi vielä, niin tervetuloa meidän elämään. Nyt säkin voit tilata tämmöisen paidan meidän Mertsikaupasta. Linkki löytyy kuvaustekstistä ja sieltä löytyy paljon muutakin pikkusälää ja sinne tulee lisää tavaraa koko aika, kun me ideoidaan. Eli voidaanko sanoa, että olisi ollut helpompi, kuin ei olisi ikinä hakenutkaan mitään? Niin, taikka sitten se, että jossain vaiheessa tämä voi kuulostaa niin kuin aika groteskilta, mutta mun jossain vaiheessa tuntui siltä, että olisiko ollut helpompi se, että jos Annika olisi kuollut sinne ensimmäisessä kolarissa. Siis ihan, koska tämä aika on ollut aika niin kuin tavallaan haasteellista, mutta ihanaa, että hän on hengissä ja pystyy niin kuin, niin kuin näkee, niin pystyy nauttimaan sen, minkä niin kuin jaksaa. Joo, se on kiva nähdä tässä, että Anni-Kaisa on kuitenkin hymyilevä ja onnellisen oloinen mimmi, vaikka tietysti toi muakin harmittaa tässä, niin kuin, että tuommoisella niin minimirahalla joutuu elämään kuitenkin aika haasteellista elämää tämmöisen etuoikeutetun terveen ihmisen näkökulmasta, mutta elämä on monenlaista ja siitä täytyy pystyä nauttimaan sitten niissä rajoissa, niillä korteilla, mitkä on jaettu, sanotaan näin. Siinä on ihan oikeassa, että tavallaan se, että toisille kortit osuu vähän paremmin kuin toiselle. Sellaista se elämä jo välillä on valitettavasti, mutta ei tämmöistä rumbaa, mihin tekin olette joutunut, niin ei kyllä pitäisi joutua kärsiä. Että se on niinku, tuntuuko se missään vaiheessa, niinku, että te taistelette tuulimyllyjä vastaan, koska siellä on varmaan vakuutusyhtiöillä melkoiset, niinku, jos siellä laitetaan tutkijoita kuvailemaan videoita jostain salilla käymisestä ja niistä tehdään pieniä pätkiä ja vääristellään näin sanotusti niinku, aika selvästi niinku, isoa kuvaa ja todellisuutta ja sitten oikeudessa katsotaan, että nämä on niinku, valideja pätkiä. Menikö pahasti usko Suomen oikeusvaltioon? Mulla ei ole enää minkäännäköistä uskoa, ei mihinkään oikeusvaltioon, eikä kyllä Kelaankaan, koska mä niputan ne sitten samaan, koska se Kela sitten vetää sitä samaa omaa. Et mulla tulee joka vuosi, kun mä haen eläkettä, niin se sama lause, että katsomme, että olet täysin työkykyinen ja pystyt hankkimaan tarvittavan elannon. Kohtuullisen elannon omalla ammatillasi. Sitten mä olin aina semmoinen olo, kun istut pyörätuolissa, että joo, mitäköhän jumppaan mä menisin tänään vetämään. Niin kuin vähän semmoinen ironinen olo siitä, että anteeksi, että oikeasti. Semmoinen joku 5-10 minuutin pikajumppa ja sitten tunnin 2 unet. Niin ja sillähän saisi varmasti. Joo, varmaan suuren asiakaskunnan. Se mitä Annika tuossa sanoi, niin on ihan niin kuin faktaa myös mustaa valkoisella siinä suhteessa, että mä muistan aina sen Kelan yhden lausunnon, missä luki että katsotaan, se ymmärtää tavan tai hyväksyy niin kuin nämä vammat,
Mutta se katsoo sen, että hän on kykenevä tekemään työtä, ei välttämättä omaa työtänsä, mutta jotain työtä, mistä hän saa kohtuullisen ansiotason. Seuraavassa kappaleessa lukee suoraan, että sinua ei voida uudelleen kouluttaa. Niin millä helvetillä ihan oikeasti nämä menee niin kauniisti yhteen, että ei vaan tämmöinen pieni ihminen ymmärrä. Joo, ja tämä oli musta paras tämä viimeisin. Olet vasta 33-vuotias, niin oletko keskustellut lääkärisi kanssa uudelleen kouluttamisesta? Siinä oli taas silleen, että no, enpä saanut taaskaan eläkettä. Kuulostaa absurdilta. Niin, mutta Kelallahan on yksi niin kuin sääntö. Siis hän katsoo käytännössä niin kuin ihmisen iän yhtenä kriteerinä siihen, saako niin kuin eläkettä vai ei. Joo, ja Kela-laitoksena on mennyt myös aika kasvottomaksi, että eihän siellä varmaan niin kuin juuri kohdata enää ihmistä, että se tapahtuu siellä netin välityksellä ja siellä varmaan just joku ihminen sitten kattelee, että okei, 33-vuotias työkykyinen, mene töihin. No niin se menee. Ja sitten sieltä, vaikka sinne on kerrottu, että mitä kaikki apuvälineet mulla on ja muita, niin ei silloin, niin kuin, se on ihan sama, mitä siellä niin kuin lukee. Ja mulla on hirveän hyvät neurologin lausunnot. Se on ihan sama. Mulla oli viimeinen kerta, kun kävin mun neurologilla, niin sanoi, että hän on yrittänyt kaikkeensa saada sut sinne, mutta kun ei se niin kuin eläkkeelle, mutta kun ei se Kela usko. Että hän ei enempään pysty. Että ne on ollut hirveän hyviä ne Muhammedin lausunnot ja hirveän hyvä neurologi, mutta jos se ei vaan niin kuin auta, niin mitä sä teet siinä? Niin, ja tässä on mielenkiintoista se, että ne ihmiset, ketkä kaikkein parhaiten sut tuntee, eli läheiset, ketkä niin kuin tietää, millaista se sun arki on, ja sun oma lääkäri on antanut pitkän lausunnon, neurologi sun oireista, niin miltä se on tuntunut tässä matkan varrella, että ei uskota? Ja jatketaan siihen vielä se, että minkäköhän kokoinen prosentti ihmisistä se on, ketkä saa niin kuin aivovamman tai niin kuin on jossain kolarissa Suomessa ja sitten ne saa niin kuin idean päähänsä, että minäpä tässä esitän niin kuin aivovammaa, että saan jotain tukia. Niin kuka oikeasti tekee niin Suomessa? Joku voi tehdä, mutta mä luulen, että on sitten niin kuin aika marginaalissa. No mä ennen kuin annan suuvuoron, niin mä en usko, että kukaan järkevä ihminen A, hankkii itsensä aivovamman niin kuin tahallaan, B, lähtee niin kuin markkinoimaan sitä asiaa sillä tavoin, että nyt kun mä oon kolauttanut pään, niin mä oon varmaan saanut niin kuin itselleni aivovamman, niskaretkahdusvamman ja mun pitää lähteä. Okei, tästä on myös olemassa niin kuin ihan oikeasti lausunto professori Honkaniemeltä, joka omalla Facebook-sivullaan 2018 ajoi mökkiin tai mökkitiellään metsään, ja hän kirjoitti omalla Facebook-sivullaan, että hän on saanut näin tämän asian tehtyä, mikä tuntuu niin kuin ihan oikeasti niin kuin absurdilta. Ja sitten tämän tyyppisiä henkilöitä vakuutusyhtiöt käyttää niin kuin asiantuntijoina lausunnoissa ja tekee niin kuin sitä kautta niin kuin näitä juttuja. Joo. Tämä on niin kuin ihan perseestä, anteeksi vaan. Tämä päivitys kyllä hyvin hämmentävää luettavaa, että jos professoritason ihminen niin kuin kirjoittelee tällaisia, niin mä katselin, niin kuin, että mitä tapahtuu. Joo. Mutta se, mitä mulla on käynyt tuossa mielessä, kun mä oon itse lukenut ton, että kuin oiretiedostamaton hän on, jos hänellä on se aivovamma, niin yksi aivovamman oireista on oiretiedostamattomuus. Ja sä opettelet neuropsykologin avulla, miten sä tunnistat ne oireet, miten sä pärjäät niiden oireiden kanssa ja mitä ne oireet vaikuttaa suun. Niin välillä on miettinyt, että okei, että jos hän on sen vamman saanut, niin kuin tiedostamaton hän on itse niistä omista vammoistansa, ottamatta kantaa siihen, että mikä hänellä siellä taustalla on. Sama henkilö oli tehnyt toisenkin päivityksen, missä se niin kuin pilkkas. Päinvastoin olen olevasti suunnitellut tulevani maanantaina duuniin kauluri kaulassa, mikä lopullisesti naulaa kiinni paitsi posttraumaattisen amnesian myös sekavuuden. Kuka nyt pääsiäismaanantaina duuniin tulisi, jos ei ole pakko, jonka pitäisi olla PTAn essentialan kompetentti. Ne niin kuin naureskelee ja... Joo. Niin kuin, siis kun tämä kyseinen herra niin kuin mitä mä kauan siis sanoisin,
Mä ihmettelen sitä, että kyseinen henkilö pystyy niin kuin olemaan niin kuin, ammatti tai vakuutusyhtiö, tai no ehkä se pystyy olemaan vakuutusyhtiöiden niin kuin todistaja siinä suhteessa. Että hän tekee just tämän tyyppisiä, ei minkäänlaista moraalia missään asiassa. No se näistä kirjoituksista ehkä käy ensimmäisenä Ei. ilmi, että kyllä niin kuin löyhä on kaverin moraali niin kuin, ja niin kuin, jotenkin vaikea ymmärtää, minkä takia aikuinen ihminen kirjoittelisi tollaisia niin kuin vakavasti otettava aikuinen ihminen. Joo. Ja sitten meidän oikeuslaitos uskoo niitä. Se on niin kuin ehkä tässä se hauskin juttu. Hän oli pätevä lääkäri, koska hän on todistanut niin paljon oikeudessa, mutta mun neurologi ei ollut, koska hän on professori ja tutkii asioita. Eli vähän semmoinen, niin kuin, että miksi se, joka on nähnyt mua sen 15 vuotta melkein, siinä kohtaa 10, Joo. niin miksi hän ei ole pätevä? Mä en ole koko kyseistä henkilöä ikinä nähnytkään. Muuta kuin oikeudessa. En mä nähnyt edes oikeudessa. Niin, no, se on totta. Niin kuin mä olin yksin, Joo. kun mun todistus oli yksin, niin en mä oon nähnyt koko ihmistä. Mä en tiedä koko ihmisestä yhtään mitään. Ja tuohon kauluriasiaan, kuka haluaa laittaa sen kaulurin, kaikella rakkaudella sitä kauluria kohtaan, se on ihan hirveä. Ja mä sitä joudun välillä kipujen takia käyttämään, niin ei sitä todellakaan käytä sen takia, että se olisi jotenkin kiva ja sillä haluaisi huomioon. Koska se on tosi hankala ja vaikea. Ja mulla tuottaa myös vähän kipua, koska mulla on vamma niin ylhäällä. Joo, en kanssa usko, että kukaan tämmöisellä asialla pelleilee tai niin kuin hakee jotain Kela-rahaa tai vakuutusrahaa, että niin kuin esittäisi tällaista niin kuin pitkäaikaisesti. Että kuulostaa niin hullulta, mutta se on se raha, mikä ratkaisee, että sunkin tapauksessa puhutaan, että vakuutusyhtiö, kun ne nyt voitti tämän keissin, niin se oli niille yli 1 000 000 euron arvoinen Säästö. säästö. Niin. Joo. Niin. Ja mä ymmärrän taas sen liike-elämästä, kun on se sitten vakuutusyhtiö tai mikä tahansa, niin eihän ne ei pysty elämään, jos ei niille voittoa. Siis se on myös se fakta. Ja tämähän nyt tässä on taustalla. Mutta sitten jos lähdetään taas niin kuin miettimään toistepäin sitä, että siinä vaiheessa, kun Anni-Kaisa tuli meidän silloiselle juristille Vesa Laukkaselle, niin Laukkasella oli 200 keissiä siinä vaiheessa vielä niin kuin vaiheessa, ja puhutaan ajasta 15 vuotta taaksepäin. Kun Suomessa ei ole kovin montaa juristia, jotka niin kuin pystyy ihan oikeasti lähtemään tappelemaan vakuutusyhtiöt vastaan. Niin, tämä Laukkanen oli oikein koonnut. Hän oli huomannut ilmeisesti, että täällä niin kuin vakuutusyhtiöt tekee tätä, mitä teillekin on tehty, eli saadaan oikeudessa asiat näyttämään siltä, mitä ne ei todellisuudessa ole, ja säästetään se 1 000 000 euroa. Kyllä. Joo. Ja Laukkanen kokosi puulin, missä hän sitten puolusti satoja vastaavassa tilanteessa olevia. Joo, ja sitten kun sehän tästä kaikesta helmöintä on se, että kun aivovammoja tapahtuu jopa 30 000, 35 000 vuodessa. Okei, suurin osa niistä on näitä lieviä eli puhutaan niin kuin aivotärähdyksestä. Mutta se, että jos sulla on esimerkiksi 2020 mä kävin tutustumassa silloisen Etelä-Karjalan aivovammayksikköön, niin siellä puhuttiin siitä, että pelkästään heidän alueellaan on noin 1500 aivovammaa on käsitelty vuoden aikana, joista noin 150 oli keskivaikeita tai vaikeita. Eli niin kuin, kyllähän niitä tapahtuu. Mutta se, että kuinka moni sitten, niin kuin Anni-Kaisa tuossa sanoi, kuinka moni niin kuin tavallaan sitten edes ymmärtää ne oireet, mitkä siitä tulee. Sitten voidaan vuoden päästä, 2 vuoden päästä ruveta miettimään, että miksi mä en pysty tekemäänkään niin kuin tiettyjä asioita. Niin, tai yksi oire, mikä tulee, niin on esimerkiksi stressisietokyvyn siedon väheneminen. Ja sitten se, että onhan tuolla ihmisiä, joilla on stressisietokyky tosi huono. Ja sehän voi tulla siitä, että sä oot joskus lyönyt sen sun päässä ja siellä on jotain pientä. Mutta koska sitä ei ole koskaan rekisteröity, ollaan oltu sillä, että no eihän tässä käynyt mitään, pieni tälli päähän eteenpäin vaan. Niin siellä voi olla myös niitä lieviä, joista jää joitain oireita, jota ei tiedetä. Ja näihin vakuutuskeisseihin, niin mä en muista kuka mulle sanoi, mutta joku mulle sanoi, että tämä oli poliittinen ratkaisu, tämä mun oikeudenpäätös, se ei ollut oikeudellinen. Mulla ei mitään muistikuvaa, kuka tämän on sanonut, mutta joku oli sitä mieltä, että tämä kuulostaa poliittiselta päätökseltä eikä oikeudenmukaisuudelta.
No niinhän se munkin korvaan aika rajusti kuulostaa. Että tässä, niin kuin, sitä mä tässä ihmettelen, että miten se niin kuin, no paperilla kaikki näyttää miltä näyttää. Mutta miten sieltä oikeudessa on päädytty tähän ratkaisuun, niin se mua tässä hämmentää. No et ole niin kuin tässä niin kuin jätetään kuuntelematta useita ihmisiä niin kuin, ja periaatteessa jopa sanotaan, että te valehtelette. Joo. Ja sitten kuunnellaan yhtä kaveria, joka kirjoittelee tämmöisiä aivan pähkähulluja Facebook-päivityksiä, missä niin kuin vittuillaan vammautuneille. Vammautuneille ihmisille ja heidän perheilleen, mitkä kokee aika niin kuin elävät todennäköisesti elämänsä niin kuin heikoimpia, vaikeimpia aikoja. Joo. Jos puhutaan vaikka juuri nuoresta ihmisestä, ketä on niin kuin ollut auto-onnettomuudessa, niin totta kai se koskettaa tosi suuresti koko perhettä. Joo. Ja niin kuin, aivan käsittämätön juttu. Siinä on ihan oikeasti siinä suhteessa, että esimerkiksi hovioikeuden päätöksessään luki se, että kun meidän, tai siis Annikaisen onnettomuus on niin pitkään kulunut, niin tavallaan meidän muistikuvat, eli puhutaan vanhempien muistikuvasta esimerkiksi, on voinut niin kuin tavallaan muuttua siinä aikana. Mutta sitten on tosissaan lääkärit, jotka niin kuin lukee papereista näistä asioista, niin he tietävät sen ihan todellisuuden, mikä niin kuin vakuutusyhtiön kantaneissa asioissa on. Siis tämä on, niin kuin mä sanoin, mä en toivoisi kenellekään. Tai sanotaan, että on muutamia henkilöitä, ketkä niin kuin olisi niin kuin ihan oikeasti joutuisi samaan tilanteeseen. Mutta hän ei ole ainut, ainakaan se ei ole ainut. Suomessa on useita henkilöitä, ketkä niin kuin on. Mutta on myös henkilöitä, jotka sitten tavalla tai toisella ovat niin kuin päässeet siihen niin kuin tilanteeseen. Ja silloin, jos sulla on nimi, jääkää nyt sanomatta, mutta jos sulla on tiettyjä apuja, vaikkapa kansanedustajia ja vastaavia, niin sun on paljon helpompi päästä niin kuin siihen Kelan, no, mitä nyt sanoisi, tavallaan niin kuin Kelan rahoille esimerkiksi, tai sitten sä saat vakuutusyhtiöltä sen eläkkeen, tai mikä se sitten onkaan. Mutta sitten on näitä väliinputoajia. Niin kuin mä sanoin, Annika ei todellakaan ainut. Ei varmasti, joo. Mutta toivottavasti jatkossa niin kuin otetaan niin kuin vakavammin tämän tyyppiset asiat huomioon. Mitä systeemissä pitäisi muuttaa, että näin ei kävisi? Koko systeemi uusiksi. Se olisi niin kuin ehkä se pitäisi romuttaa jollain tasolla, koska siellä on nyt ne vakuutuslääkärit, jotka ei näe, tai Kela-lääkärit, jotka ei näe mua. Ne lukee paperista, ne tekee heidän omien ohjeistuksiensa mukaan, ja heidän ohjeistukset voisivat olla ihan mitä vaan. Eli jos täytät tämän ja tämän pykälän, saatat saada eläkkeen. Näinhän se jotenkin siellä systeemissä toimii. Niin ne pitäisi jotenkin romuttaa, ja siihen pitäisi tulla enemmän painoarvoa sille sun omalle lääkärille, joka näkee sua niin kuin, ja on siinä mukana koko tavallaan sen arjessa. Sama kyllä koskisi myös vammaispalvelua, koska meillä on tullut päätös vammaispalvelulta, että vammaispalvelun ihmiset on ne, jotka tekee sen mun tuntiarvioinnin, ei mun oma lääkäri. Ja mä näen niitä vammaispalvelun ihmisiä ehkä puoli tuntia kerran vuodessa, jolle ei minkäännäköistä ymmärrystä eikä halua edes ymmärtää sitä, mitä tarkoittaa sana aivovamma. Niin, eikä varmaan niin kuin ehdi tietenkään niin kuin missään määrin tekemään sitä. Tämä on se, mitä sä äsken sanoit, että tuossa alussa sanoit, että kun tavallaan jos sä niin kuin näet Annikasen nopeasti. Fakta. Mä en ole nuori menevä ihminen. Okei, nyt se istuu tällä hetkellä pyörätuolissa, mutta normaalitilanteessa silloin, kun se pystyy kävelemään, niin eihän siitä kukaan näe sitä mitään vikaa. Mutta sitten kun tavallaan, jos se pystyisi tekemään niin kuin pitkäjaksoisemman tavallaan seurannan, mitä aikoinaan tehtiin esimerkiksi Validiassa. Okei, vakuutusyhtiö tai jo sen niin kuin alas ja tuhosivat käytännössä niin kuin useamman lääkärin nimen. Kiitos Helsingin Sanomien. Jos miettii sitä, että mitä tässä muutamia vuosia sitten kirjoitettiin niin kuin tästä keisistä tavallaan kaiken kaikkiaan. Onko tätä Laukkanen, oli tämä, ketä oli tämän puulin tehnyt, niin onko häntä kohtaan? Laukkanen on yksi vakuutusyhtiön kivenä kengässä
Ja sen takiahan tätä lähdettiin niin kuin sitten tekemään. Ja sitten jos miettii sitä, että mitä niin kuin ihan oikeasti Validiassa tapahtuu, niin Validiahan käytännössä oli, sanotaan tässä 6 vuotta sitten, 7 vuotta sitten, niin paras mahdollinen paikka henkilöille, jotka ovat saaneet aivovamman. Tällä hetkellä mä en tiedä, mikä siellä on tilanne, mutta sen mä tiedän, että sieltä niin kuin todella hyvät neurologit, todella hyvät lääkärit niin kuin tavallaan savustettiinko ne pois vai lähtivätkö he itse, niin mä en ota siihen enempää kantaa, mutta tämä on vaan elämä. Nyt tuli mieleen, että nythän on tekniikka kehittynyt semmoiselle tasolle, että nythän olisi helppo tehdä pidempiaikainen seuranta tyyliin pienellä GoPro-kameralla. Biomarkkareita tai vastaavia, Niin. ja tätähän kehitetään mun ymmärtääkseni Turussa esimerkiksi tälläkin hetkellä. No se olisi loistava, niin sitten ei olisi riitaa siitä, että millainen se päivä sujuu Se on totta. kenelläkin. Niin. Joo, ja sitten mä oon paljon miettinyt sitä, mitä Kela ja vakuutusyhtiöt ja ylipäätään meidän valtio ajattelee mun niin kuin kohdalta. Että ajatteliko ne silleen, että no, jos laitetaan se tyttö ns. Häviämään se oikeusjuttu, niin katsotaan, että meneekö se sitten töihin. Että niin kuin mulla on monta kertaa käynyt mielessä, että onko tässä nyt ollut joku ajatus, että kun ajatellaan, että mä valehtelen, niin sen jälkeen, kun tämä kaikki on ohi, niin mä vaan menen kasuaalisti johonkin töihin ja mä pystyn tekemään sitä. Kun totuus on, että en mä mene töihin ikinä, en mä pysty tekemään sitä. Mutta mikä on tavallaan ollut se ajatus siellä takaa? Välillä on käynyt mielessä, että onko Kela ja näiden niin se, että sitä pitkitetään. Niin no jos se jossain kohtaa luovuttaisi ja menisi töihin. Joo, mä monta kertaa miettinyt, että mä olisin paljon onnellisemmassa asemassa, jos mä pystyisin tekemään edes jotain työtä. Niin, koska terve ihminen niin haluaa tehdä jotain. Maanantai-aamunakin toisin kuin tämä professori, joka ei halunnut mennä ilmeisesti töihin maanantai-aamuna, kun hän niin kuin on sitä mieltä, että ei ketään kiinnosta maanantaina mennä töihin, niin kyllä mä ainakin uskon, että monet ihmiset ihan tykkää niin kuin mennä maanantaisinkin töihin. Kyllä. Et vähän erikoinen ajattelumalli ehkä, että olisi mukavampi maata kotona. Niin ja kyllä musta olisi mukava saada semmoinen elintaso, että mä voisin tehdä asioita. Koska tällä hetkellä mun harrastukset on joko mun ystävistä kiinni, tai sitten niin kuin istumalentopallo on tosi halpa harrastus. Et niin kuin mä haluaisin tehdä semmoisia asioita, mitä mun ikäiset tekee, eli käy kavereittensa kanssa kahvilla, käy shoppailemassa, tekee joskus juhlimassa, käy välillä jossain harrastuksissa, mitkä jopa ihan maksaa ja pystyy ostamaan asioita, mitkä maksaa. Multa se kaikki on viety pois. Mä en pysty tekemään sitä. Se on ikävää ja vaikea on keksiä, että mitä sitten. Ootteko keksinyt? Ei. Ei ole kukaan keksinyt pyörää siinä suhteessa. Mutta se, että niin kuin mä tuossa olen monta kertaa jo todennut sen, niin kyllä tämä niin kuin on ollut sen verran rankka keissi kaiken kaikkiaan, että niin kuin mä vilpittömästi toivon, että kukaan täyspäinen ihminen ei joudu tähän mankeliin, koska se, että niin kuin mä tuossa sanoin itsekin, niin jossain vaiheessa on tehnyt niin kuin vääriä ratkaisuja, mutta se oli vaan pakko purkaa tavallaan se pahan olon tunne silloin. Samanlaisia tuntemuksia itse kullakin varmaan elämästä, että sitten kun se elämä koettelee liikaa, niin sitten tekee huonoja valintoja muualla ja se heijastuu tietysti joka puolelle ja näin. Se on hyvin, hyvin inhimillistä, mutta mites teillä tänään? No. Joko vanhemmat voi paremmin viimeisestä oikeuden päätöksestä on jo kauanko? Siitä on vuosi aika tarkalleen milloin se päätös, vai 2 vuotta. No ensinnäkin se, että kun sieltä tuli kielteinen päätös silloin, niin se oli osittain odotettavissa, mutta mä en olisi ikinä uskonut, että näin tulee käymään. Mutta oli pakko tavallaan niin kuin miettiä jo sen plan B. Olettaa pahinta. Olettaa osittain pahinta ja se valitettavasti toteutuu, että niin kuin ainut vaihtoehto tästä eteenpäin olisi vielä se, että jos
jos joku fiksu juristi pystyisi ottamaan tänne viemään Euroopan ihmisoikeus, mutta se meille raha, se on fakta, että niin kun meidän rahat on loppu. Ja Anni-Kaisa ei ikinä tule saamaan rahaa, jos se ei lottovoittoa saa. Mutta se, että vastauksena tähän kysymykseen, niin elämä voittaa. Ainakin omalta osalta. Ja kyllä mä niin kun katson paljon myönteisemmin niin kun elämää tällä hetkellä, kuin esimerkiksi ei ollut vuosi sitten. Tai sitten tosissaan silloin 5-6 vuotta sitten, mutta ei tarvitse vetää ranteita auki. Joo, ja se edellisen, tai toissa vieraani Pirkko Suomelan sanoja, että anteeksiannon tie täytyy käydä ja katkeruutta ei saa jäädä. Että se on varmaan se työ, mikä tässä sitten seuraavaksi pitää tehdä, että täytyy jossain määrin ymmärtää niitäkin, ketkä on tähän valintaan päätynyt, että näin on käynyt, mutta sanotaan, että kun mäkin luin sen Anni-Kaisan teidän neurologin raportin, niin vaikea uskoa, että tässä niin kuin kävi näin 2 eri oikeustahossa. Joo, mutta niin kuin henkilö, kuka tämä totesi, tämä on todennäköisesti enempi poliittinen päätös niin kuin ihan oikeasti oikeudellinen päätös, mutta kuten itsekin sanoit, elämä jatkuu ja anteeksi pitää antaa ja se, mikä tässä on niin kuin ihan oikeasti hyvä asia, on se, että hän on kuitenkin niin myönteinen henkilö tavallaan. Niin silloin elämäilo on ollut kaikesta koko ajan. Vaikkakin vakuutusyhtiökin tässä nyt 15 vuoden aikana niin on yrittänyt varmaan ellei mä väärin muista, niin 5-6 kertaa ainakin niin kuin tavallaan yrittänyt saada hänestä mielenterveyspotilasta. Mutta kun kaikki testit, mitkä tavallaan siihen liittyy, on kuitenkin niin kuin näyttänyt vakuutusyhtiön kannalta huonoa. Okei, eli siellä tehdään tätäkin. Joo, koska siis se mikä siinä on tavallaan, niin kuin, jos miettii näin maalikkona, mä oletan, nyt mun täytyy, että mä oletan, mutta siellä on taustalla tavallaan se, että jos sä saat mielenterveys lausunnon siitä, niin sehän tarkoittaa myös automaattisesti sitä, että vakuutusyhtiön ei tarvitse maksaa yhtään mitään, vaan kaikki kustannukset siirtyy yhteiskunnalle ja taas vakuutusyhtiö niin kuin voittaa. Ja sehän tässä niin kuin mun nähdäkseen taustalla on hyvinkin pitkälti se, että vakuutusyhtiöt tekee, jos miettii sitä, että Anni-Kaisalta menisi vaikka milli, se on helppo laskea, niin käytännössä semmoinen varmaan 100 ja 300 miljoonan euron välissä tavallaan siirtyy niin kuin vakuutusyhtiöltä kustannuksia, mitkä tulee yhteiskunnalle. Ja se ei ole oikein. Ei, eikä sellaista leimaa tarvitse kenenkään ottaa, jos ei niin kuin sellaista ole. Että se ei ole ihmisarvon niin kuin oikeaa käsittelyä. Ei, ja sitten pitäisi mennä jonnekin koriin. Vähän niin kuin kodittomalle lykätään alkoholismileimaan, niin ei tarvitse ottaa sellaista. Se on ihan totta, joo. Se on vähän tätä samaa touhua. No mä oon aina sanonut, että mä oon lyönyt sen pääni niin pahasti, että siksi mä en osaa masentua, koska mä oon aina ollut semmoinen, joka ei masennu ja osaa katsoa ne asiat tosi positiivisesti. Mutta siitäkin on vähän ehkä haittaa, koska sit jos mä oon liian positiivinen, niin sekään ei ole kato hyvä asia. Ainakaan niin kuin vammaispalveluiden ja Kelajan ja tämmöisten byrokratian kanssa, koska Aino, sä et olekaan masentunut siitä, että sä ootkin noin huonossa kunnossa ja miksi sä et nyt toimikaan näin niin kuin näiden kirjojen mukaan ihmisen pitäisi toimia näin. Ja sitten mä oon välillä vähän silleen, että joo, mutta ei, sori, anteeksi, mä en kuulu tähän niin, systeemiin. Se voi olla jo, että se niin kuin on näyttänyt joidenkin ihmisten silmää huonolta siinä mielessä, että oikein sulla menee hyvin. Niin, vaikkei mulla nyt oikeasti siis taloudellisesti ainakaan mene hyvin. Niin, mutta että oot niin kuin ollut iloinen ja positiivinen tälleen, niin kuin, että et ole kironnut elämän kovuutta ja itkenyt siellä. Ja että olisi pitänyt niin kuin valehdella vähän oireita niin kuin vahemmaksi ja tälleen. Niin. Joo, ja sekin on tosi kurjaa tässä nykyyhteiskunnassa, että jotta mä saan hoitoa, mä oon kipupotilas, joka ei näytä kipua, koska mä oon pitkäaikaissairas. Jos mä menen kipukohtauksessa TK:seen, mun monessa kipukohtausraportissa lukee, että ei näytä kivuliaalta. Ja sitten mä oon monta kertaa miettinyt, että kipu ei näy ulospäin.
Ja mä oon kärsinyt kivusta niin kauan, että mä osaan peittää sen, mä maskaan sen. Ja en mä mene huutamaan ja itkemään sinne, että antakaa mulle sitä kipulääkettä, koska se ei ole mun tapa tehdä sitä, vaan mä vetäydyn ja mä oon hiljainen ja mä vaan vastaan kysymyksiin, kun multa kysytään. Ja sitten se tekee sen ongelman, että sit kun välillä papereissa lukee, että ei näytä kivuliaalta, niin sitten se miettii silleen, että mulla on ihan hirveät kipulääkitykset taustalla, että mitä minä teen väärin, koska minä en näytä tyypilliseltä kipupotilaalta, mikä ei pitäisi olla jotenkin semmoinen niin kuin itseisarvo, että mun pitäisi näyttää joltain tietyltä, kun mä menen vaikka TK:seen hakemaan sitä. Ja nyt se on kääntynyt siihen, että vaikka mä olisin kuin kipeä, mähän en mene TK:seen, koska mä en saa sieltä apua. Vaan mä kärsin sen sitten siellä koton sängyn pohjalla. Niin onko tämä sitten tavallaan just, tämä on hyvä esimerkki just siitä, että tavallaan pitäisikö sen henkilön, joka on sairastunut, niin olla se 24/7 siellä sängyn pohjalla? Vai voiko se niin kuin tavallaan yrittää olla niin kuin normaali ihminen? Se, mikä Annika esimerkiksi unohti sanoa, sehän saa säännöllisesti potoksia sen takia, että se niin kuin tavallaan helpottaa niin kuin ne kivut päästä ja niskassa. Ja se on ainut, joka on oikeasti auttanut. Ja se, että mä sain niitä, niin kesti 13 vuotta. Niin. Ja tässä tullaan taas siihen, että sua ei niin kuin uskota. Mua ei uskota, niin. Mulla kävi se, että mulla on Koksissa niin hyvä hammaslääkäri, joka usko, että mä oon tosi kipeä ja pisti mut Helsinkiin kipupolille, niin kuin hammaspuolen kipupolille. Ja joka on nyt sitten laittanut mulle lähetteen kipupolille. Ja nyt mä odotan, että mä pääsen joskus sinne kipupolille. Mutta sinne on 1,5 vuoden jonot, eli mä odottelen 1,5 vuotta, että mä pääsen sinne. Puhutaan vielä vähän tästä käypähoitosuosituksesta ja se on ilmeisesti muuttunut tässä joskus lähiaikoina. Mä oon tehnyt tänne omiin muistiinpanoihin tämmöisen tekstin, että vaikean aivovamman saanut voi toipua lieväoireiseksi, mutta esimerkiksi vaikean aivovamman jälkitila edellyttää, että alkuvaiheen tiedot viittaavat vaikeaan aivovammaan. Ja tämä on niin kuin tieteellisestikin väärin, koska USAssa on tehty hyvin kattava tutkimus, missä lievän vamman saaneesta jää merkittävä jälkitila usealle ihmiselle, jopa puolelle. Joo. Ja sitten kun puhutaan käypähoidosta yleisellä tasolla, siis sehän on suositus, mutta mun ymmärtääkseni tai mun muistikuvien mukaan esimerkiksi tavallista lääkäreistä, jos puhutaan aivovammoista tai niin kuin tästä mitä voi tapahtua, niin noin 25% oli maksimissaan niin kuin TK-lääkärit semmoisia, mitkä niin kuin edes tietää, mikä se loppujen lopuksi käypähoitosuositus on. Toisekseen muistaakseni 2017 ja 2018 viimeksi käypähoito muuttui niin kuin tavallaan kaunis sanottu vakuutusyhtiö myönteisemmäksi, kun niin kuin siellä esimerkiksi hylättiin tietyt toimenpiteet kuvauksista ja tämän tyyppisistä asioista. Rahalla on suuri vaikutus. Mä niin kuin olen sitä henkilökohtaisesti sitä mieltä, että niin kuin rahalla pystyy vaikuttamaan vähän liiankin hyvin näihin asioihin. Puhutaan me sitten vaikka siitä, että tuntuuhan niin kuin aika hölmöltä, että jos Suomessa on noin 400 niin sanottua vakuutuslääkäriä, on se sitten Kelan puolelta tai on se sitten vakuutusyhtiön puolelta, niin ne on kuitenkin paljon fiksumpia kuin nämä 15 000 muuta, mikä niin kuin ei välttämättä mene niin kuin tämmöisen yksinkertaisen ihmisen niin kuin ajatusmalliin. Se on niin kuin aika järkyttävää loppujen lopuksi se tilanne. Ja sitten hyvä esimerkki Annikaisan kohdalta. Meillä on mustaa valkoisella siitä, että kun puhutaan niin kuin neurologin lausunnosta tai yleisesti niin kuin Kelan niin kuin lääkärin lausunnosta, niin mitä gynekologi voi tietää aivovammoista? Meillä on ihan oikeasti tämmöinen lausunto siitä, että niin kuin Kela niin kuin ilmoittaa tämän kyseisen lääkärin suulla, että sä oot ihan täysin työkykyinen. Niin onhan tämä nyt hieman haasteellista tämä taistelu kaiken kaikkiaan tästä näin. Ja kun nämä on kaikki mustaa valkoisella, niin mä voin ihan hyvin sen niin kuin, jos joku lähtee niin kuin... En ole lääkäri, mutta ollaan vissiin vähän väärässä päässä. No, se oli kauniisti sanottu. Minkä takia tässä ei niin kuin käytetä
oikeudessa varsinkin niin jotain niin kuin tyyliin arvottua alan asiantuntijaa jostain aivan muualta. Onhan siellä on yksi henkilö, jonka niin kuin molemmat osapuolet pitäisi tavallaan niin kuin hyväksyä. Mutta esimerkiksi meidän kohdalla tämä henkilö, joka niin kuin antoi lausunnon, hän myönsi niin kuin hovissa, että ei hän tiedä loppujen lopuksi niin kuin neurologisesta niistä puolista, mitkä Annikaisalla on. Niin ei hän tiedä yhtään mitään niistä, koska hän tutkii ihan eri asioita siellä aivoissa. Jolloin tavallaan niin kuin ollaan taas siinä tilanteessa, että onko se sitten se vakuutusyhtiölääkäri, joka on olevinaan niin kuin Jumalasta seuraava ylöspäin, niin on paljon parempi kuin tavallaan ne muut lääkärit. Tämä dilemma ei varmaan ratkea millään muulla tavalla kuin se, että niin kuin saadaan ihan oikeasti tavallaan tämmöinen, on se sitten puoli tai mikä se sitten onkaan, mihin niin kuin kootaan ihan oikeasti tämmöisiä lääkäreitä, jotka eivät ole missään tekemisissä Kelan kanssa tai missään tai niin kuin suhteessa Kelaan tai vakuutusyhtiöihin. Ja ne antaisi sitten tavallaan sen lausunnon. Ja sitten heidän pitäisi niin kuin tavallaan niin kuin hyväksyä se suoraan. Siis en mä näe niin kuin henkilökohtaisesti mitään muuta vaihtoehtoa. Näin toimitaan esimerkiksi Sveitsissä. Siellä on ihan oikeasti se tilanne, että siellä pitää sitten niin kuin tehdä, vakuutusyhtiön pitää niin kuin kumota. Suomessahan on se tilanne se, että jos niin kuin sä joudut tämmöiseen tilanteeseen, missä Annikaisa esimerkiksi on, niin hänen pitää pystyä itse todistamaan se, että sinä olet vahingoittunut, sinä olet loukkaantunut. Että se niin kuin kääntyy 180 astetta toiseen suuntaan. Kyllä tässä niin kuin on paljon tekemistä. Ja sitten jos me puhutaan yleisellä tasolla tällä hetkellä, mikä Suomen valtion tilanne on, niin jos otetaan 7 miljoonaa esimerkiksi niin kuin rahaa pois vammautuneelta suoraan budjetista, niin nämähän joutuu vielä huonompaan asemaan kuin me normaalit ihmiset tai terveet ihmiset. Tai kuka tässä nyt loppujen lopuksi terve sitten onkaan, jokaisella on omat niin kuin, haasteensa. Joo, ja sen näkyy vammaispalvelun toiminnassa tällä hetkellä, kun mä ilmoitin, että mun toinen avustajakoira tai työkoira on valmistunut, sieltä tuli suoraan tekstiä mulle, että no hyvä, sitten me voimme ensi tapaamisella vähentää sinulta avustajatunteja. Sitten mä mietin ja vastasinkin heille siihen, että nyt on vähän niin kuin kyseenalainen tämä juttu, että kun ei avustajakoira täytä mun Kela-papereita, ei käy kaupassa, se ei myöskään ripusta verhoja, kun mun avustaja heitti, että hän haluaa videoida sen, kun hän ottaa malakista ja otsasta kuvaa, kun ne ripustaa sulle verhot. Et tavallaan käännetään se asia, kun siellä on sana avustajakoira. Että se olisi sama asia kuin se, että mulla on siellä fyysisesti joku ihminen apuna. Ja se, että koira helpottaa mun arkea ja tuo tiettyjä asioita siihen, mutta se ei poista sitä ihmisen tarvetta. Ja vielä, kun noita joutuu koko ajan kouluttaa ja ylläpitämään, se vaatii vielä lisää multa resursseja. Eli mä tarvisin enemmän niitä avustajatunteja, jotta mä pystyn ylläpitämään sitä koiran työkykyä, johon mä en sitä saa. Joo, äiti on kipeä. Kiitos. Joo, merkkaa huomattavasti jo tällä hetkellä, mäkin huomaan. Ja kyllä tuossa rahaa, sitähän hukkuu tässäkin touhussa sinne byrokratiaa vaikka kuinka ja paljon. Toivotaan, että tulevaisuudessa pystytään jotenkin, vaikka sillä sitten näyttämällä, että millaista se Annikaisan arki on, niin että saisit tulevaisuudessa oikeutta, sanotaan näin. Niin on se oikeus oikein tai väärin, mutta tavallaan ainakin sen, että niin kuin saisi sen toimeentulon ilman sitä paperirumpaa, mitä joutuu tällä hetkellä käymään. Tai saisi esimerkiksi semmoisen niin kuin paperin. 2019 Kela esimerkiksi teki päätöksen siitä, että lymfahoito ei kuulu enää niin kuin lainvoimaisten niin kuin hoitoon, mitkä he on niin kuin valmiita. Ja tällä hetkellä esimerkiksi 10 HVA:lla niin ainoastaan lymfahoitoa annetaan syöpäpotilaille. Kun se nestekierto ei toimi,
niin pahimmillaan 9 kiloa vuorokaudessa voi kertyä nestettä kyseiseen henkilöön. Tämä on niin kuin mitattu. Ja lymfahoito oli niin kuin tavallaan semmoinen asia, millä hän pystyi sen niin kuin hoitamaan. Mutta jos sä menet tällä hetkellä, jos pystyisit menemään, se maksaa suurin piirtein 100 euroa kerta. Ja Joo, ja siitä oli hirveästi hoidollisesti hirveästi apua. Mä en ollut niin kipeä, mä en tarvinnut kipulääkkeitä niin paljon, mutta kun tällä hetkellä meidän kivunhoito on sitä, että lääkkeitä, ei halutakaan katsoa sitä vaihtoehtoista, mikä auttaa. Ja mä sain fysioterapiaa Kelasta 3 vuotta sitten viimeksi, jonka jälkeen se lopetettiin sen takia, koska Kela katsoo, että musta ei tule työkykyistä, eli musta ei ole hyötyä yhteiskunnalle, eli miksi muhun tuhlata rahaa. jolloin taas päästään siihen niin kuin kierteeseen, että osa Kelasta väittää, että me töihin saat ihan terve. Toinen puoli sanoo, että koska susta ei niin kuin, saa hoitamalla niin kuin tehtyä mitään ihmistä tai työkykyistä henkilöä, niin miksi me annetaan sulle niin kuin näitä hoitoja? Joo. En tiedä. Hyvin erikoinen pyörä pyörii ja heitellään sinne sun tänne. Ja Kukaan ei ota, siis se mikä niin kuin olisi, siis mä nostan hattua Tyksille ja nykyistä entiselle hänen neurologille, että hän yritti ottaa kokonaisvastuun ihmisestä. Mutta tällä hetkellä kukaan ei ota kenestäkään niin kuin sitä kokonaisvastuuta, kukaan ei hoida niitä asioita pisteestä A pisteeseen Ö, vaan se pätkitään näin ja kukaan ei ota vastuuta siinä välissä. eikä kukaan oikein edes tiedä mistään mitään. Et siellä sitten gynekologi katselee neuropapereita ja heitellään sinne tänne ja siellä on vaan niin kuin, joku lukee kappaleen ja joku toisen. Ja meininki on tämmöistä. Onko sitten copy-pastaamista tai mitä se sitten onkaan tavallaan se teksti, mitä sinne tulee? Niin On se sitä, koska mulla lukee aina se lause, että saan sen toimeentulon. Myös mun parilla kaverilla, jotka, käy maahan, mä tiedän, jotka ovat samassa rumpassa kuin minä, saa sen aivan saman lauseen sinne alkuun. Sitten siellä on vaan vähän vaiheltu niitä diagnooseja ja muita, mutta se sama lause meidän samanikäisten keskuudessa on aina. Sä oot sen verran nuori, kyllä sä johonkin pystyt. Tyylillä. Niinhän se menee. Kannustavaa. Tosi kannustavaa. Ja se, mitä mä en itse henkilökohtaisesti ymmärrä, on se, että vaikka ne menee eri kupeista ne Kelan rahat, on mä sitten sairaspäivärahalla, eläkkeellä tai toimeentulotuella tai työmarkkinatuella. Mua pompotellaan niiden välillä. Mä en ymmärrä, miksi mä en saa sitä eläkettä, koska se on pienempi raha kuin esimerkiksi toimeentulotuki, jolloin se olisi Kelalle halvempaa. Jolloin siinä olisi myös se, että mä pystyisin säästämään asioihin, mitä mä tarviin. Koska toimeentulotuella sitä ei voi tehdä. Sairaspäivärahalla voin tehdä tällä hetkellä, mutta eipä siitä mitään säästetä. Toivottavasti tähänkin sekoiluun saadaan jonkinnäköistä järkeä, mutta kyllähän tämä näyttää isossa kuvassa samanlaiselta paisuneelta pallolta, mitä ehkä vähän tämä koko meidän yhteiskuntakin, että tämä on paisunut tämmöiseksi valtavaksi systeemiksi, mikä pitäisi taas vaan räjäyttää ja aloittaa ehkä kaikki alusta. Mä oon ihan samaa mieltä siitä, että tavallaan niin kuin tällä hetkellä byrokratia pyörittää papereita, ne ei pyöritä niitä henkilöitä, ketä se koskee. Ja allekirjoittaisin kyllä tuon, jos mulla olisi niin kuin mahdollisuus, niin kyllä tämä pitäisi pistää niin kuin ihan oikeasti alkuräjähdyksen kautta kaikki niin kuin tavallaan uusiksi. Tämä on välillä aika hieman, tai sanotaan, että tämä on haastavaa ollut tämä aika, ja niin kuin Annika tuossa totesi, niin keissit jatkuu. Joka tapauksessa joudutaan tekemään hakemuksia sinne ja hakemuksia tänne, ja sitten katsotaan taas. Ja sitten se, että paras ei liity Annikaisaan, mutta tiedän yhden tämmöisen paperin, missä Kela on esimerkiksi ilmoittanut se, että kun henkilöltä on jalkapistepetyt poikki, niin ne paperit mukaan odotti, että se jalka kasvaa niin kuin takaisin vielä kyseiselle henkilölle. Siis tämä on niin kuin ihan mahdoton tilanne niin kuin monessa niin kuin tilanteessa. Mutta se, että mä olen edelleen sitä mieltä, että niin kuin itsekin olet varmaan huomioon, että aivovamma ei missään nimessä ole tavallaan niin kuin tämmöinen vamma, mikä on näkyvä vamma, ja se niin kuin aiheuttaa taas sitten,
se aiheuttaa paljon niin kuin, haasteita. Mä en tiedä, muistaako Annika, sitä on ihan detaljia siinä suhteessa, mutta me mentiin Kotkaan paikalliseen tavarataloon, ajettiin auto invapaikalle ja tosissaan kun hän kerkisi sieltä aikaisemmin pois, niin siinä tuli semmoinen vanhempi pappara, tuli niin kuin näytti sitä, että katso, että on invapaikka. Niin Annika otti tämän invalapun sieltä ja kysyi siltä herralta sitten, että onko missä teidän niin kuin, tämä lupa on, niin mä näin sen vaan, että puna nousi niskasta ja herra hyppäsi autoon ja lähti saman tien pois siitä invapaikalta, kun tämä on myös sitten niin kuin haasteellista sillä tavalla, kun puhutaan nuoresta ihmisestä, niin eihän siinä voi olla mitään vikaa. Niin, ei ihmiset osaa mennä toisen asemaan ja kuten ollaan jo monta kertaa sanottu, niin Annika-Kaisa näyttää päällisin puolin nopeasti usein varmaan niin kuin hyvinkin hyvinvoivalta ihmiseltä, joka voisi mennä töihin, niin kuin sanotaan. Mutta Ja, mutta siis tämä on hyvä juttu, siis kun puhutaan töistä. Me kaikki tiedetään, tai sanotaan, että minä tiedän, ja se on nyt vähän oppinut niin kuin tässä, että mikä tämä kuvio on. Mutta mietitäänpä sitä, että jos se pystyy 2 tuntia päivässä tekemään töitä, sen jälkeen se lepää 48 tuntia, 72 tuntia, niin kuka työnantaja edes huolii tämmöisen henkilön? Ja näitä on satoja. Ja mä oon ihan samaa mieltä, mitä sä tuossa jossain vaiheessa sanoit siitä, että kuka niin kuin haluaa feikata tämmöiset asiat. En niin kuin ymmärrä. ei varmasti kukaan, eikä niin kuin kukaan halua keksiä tuollaista. Niin kuin. Se on totta. No. Mutta toivottavasti tähän löytyy joskus joku järki, että mä jotenkin niin kuin sain sen ajatuksen, että niin kuin täytyy laittaa se GoPro-kamera tuohon noin kuvaa vaikka viikoksi, 2 viikoksi ja sen jälkeen painaa se data tekoäly ja tekoäly kertoo, että missä mennään. Niin jos joku jaksaa 2 viikkoakin nukkua, sanotaan sellaista 16 tuntia päivässä, niin kova tyyppi. Kyllä, se on ihan totta. Mutta se on vaan arkea. Joo, ja se, mitä mulla tuli vielä tuosta mieleen, että sen jälkeen, kun mulla on tullut koira ensimmäinen töihin, niin se on helpottanut mua siinä mielessä, että kun mulla on ulkoinen ärsyke, mikä näyttää, että hei, toi ihminen ei välttämättä olekaan ihan normaali. Okei, siinä on lieveilmiöitä, ihmiset tulee kauheasti kyselemään, että mitä sun koira tekee ja miksi sulla on tämmöinen, mutta se on positiivinen lieveilmiö siihen verrattuna kuin se, että kun mulla ei ole sitä, niin mä saan erilaista kohtelua. Kun mä näytän ulkoisesti jotenkin edes vähän vammaiselta. Tai sitten mä saan sitä kohtelua, että hei, aiku kiva, kun sä koulutat apua tarvitseville koiria. Sitten mä oon itse siinä silleen, niin no, mä oon itse asiassa apua tarvitseva. Mutta se on silti positiivisempi asenne kuin se, mitä mä muuten saisin. Myös sairaanhoidossa. Jos mä menen koiran kanssa, mä saan parempaa palvelua kuin ilman koiraa. Joka sekään ei pitäisi olla mitenkään ulkoisista tekijöistä riippuvainen. No, se on inhimillistä ja ymmärrän kyllä, se on hyvä juttu, että, niin kuin, että sulla on se koira ja sitä kautta sä saat sitä, koska se on varmasti se on inhimillisesti vaikeaa, niin kuin ymmärrän hyvin, niin kuin, että sillä on helppo käydä, että siihen sortuu varmaan itsekin välillä, että jos joku näyttää, niin tekee liikaa johtopäätöksiä, liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä siitä, että ei sitä ikinä tiedä, millaisissa jalkineissa toinen ihminen kulkee ennen kuin vähän aikaa sen saappaissa. Niin, juuri näin. Ettei se. Joo. Tilaa meidän kanava tosta ja klikkaa ilmoitukset päälle. Mä toivotan teille kaikkea hyvää ja mulla on semmoinen tunne, että teillä on paremmat ajat koittamassa. En tiedä minkä takia, mutta jotenkin. Ken elää, se näkee. Ja toivottavasti tosissaan se, että niin kuin mä sanoin tuossa, että löytyisi joku tämmöinen ihminen, kuka niin kuin jaksaa jatkossakin tapella vammautuneiden puolesta, koska se on rankkaa, siitä ei pääse mihinkään. Hyvä puoli on tavallaan taas sitten se että niin kuin Annika-Kaisakin kuuluu, niin kuin mäkin kuulun Aivoimmeliittoon, niin sieltä saa jonkun verran sitä apua,
mikä taas niin kuin auttaa siinä tietyissä asioissa. Ja en myöskään ymmärrä, siis kun puhuttiin oikeudenkäynnistä, missä mä olin todistamassa, niin en myöskään ymmärrä sitä, että miksi minulta kysytään oikeudessa, että olenko sen ja sen yhdistyksen jäsen. Eli onko tässä nyt niin kuin ajateltu vakuutusyhtiön juristin kannalta sitä tosiasiaa, että kun toi henkilö on nyt tässä yhdistyksessä, niin sillä on mukamas parempi tieto tietyistä asioista, että se pystyy niin kuin valehtelemaan tavallaan niin kuin niistä jutuista. Niin kuin Nähdään niin kuin negatiivisena asiana. Nähdään niin kuin negatiivisena asiana ja niin kuin sä sanoit että jossain vaiheessa, että miten on mennyt, niin kyllähän tässä on niin kuin menty perseidellä puuhun. Mutta toivottavasti kaikki menee jatkossa niin kuin paremmin tavalla tai toisella. Joo, ja hyvinvointiyhteiskunta, mikä Suomi on ollut ja on toivottavasti tulevaisuudessakin, niin tämä on juuri sitä, että kaikkein heikoimmassa osassa olevista pitäisi niin kuin pitää ensimmäisenä huolta, ja toivottavasti se toteutuu jatkossa paremmin, mitä teidän kohdalla on nyt toteutunut. Niin, no sitä mä oon aina miettinyt, että miksi te maksatte veroja, jolla on rahaa, ja sitten mä saan tapella, että mä saan jonkunnäköisen jonkunnäköistä siedettävää elämää. Ja sitten on tietenkin niitä, jotka käyttää järjestelmää hyväksi, mutta mä en usko, että niitä on niin paljon, mitä väitetään olevan. Että kun nyt koko ajan huononnetaan heikommassa olevien asemaa, niin mä en usko, että se auttaa ketään. Ei. En mäkään jaksa uskoa, että sellaisia ihmisiä on, ketkä niin kuin toivoo niin kuin elävänsä jollain niin kuin valtion tuilla tyyliin. Mutta siihenkin varmaan toimisi se järjestelmän räjäyttäminen, ja maailma on muuttumassa. Että oma henkilökohtainen mielipiteeni on se, että tänne tulee muutaman vuoden sisään niin paljon robotteja, ihmisrobotteja, että paljon työpaikkoja tulee kuolemaan, että perustulo olisi sellainen, mitä meidän pitäisi ruveta pikkuhiljaa yhteiskuntaan ajaa eteenpäin ja näin. Mutta saapa nähdä. Niin, kyllähän fakta on, että AI tulee tavalla tai toisella. Onko ne sitten robotteja, onko ne sitten se, että no nyt jo tiedetään se, että se vie niin kuin tietyiltä ihmisiltä työpaikat tällä hetkellä. Ja se, mikä tässä on, kun aamulla tänne ajelin, niin kun kuunteli uutisia ja kuunteli radioa, niin selkeästi siellä kerrotaan sitä, että niin kuin koko ajan ollaan niin kuin menossa huonompaan ja huonompaan suuntaan. Yrityksille tulee enempi konkursseja. Sitä kautta, jos sulla on joku työpaikka auki, niin sinne tulee satoja hakijoita ja niin edelleen. Niin en tiedä. Maailma muuttuu kovaa vauhtia. Niin, se on ihan totta. Teslan joku suunnittelija, ketä tekee näitä Optimus-robotteja, ihmisen kaltaisia robotteja, niin se sanoi, että pian ei kukaan muista, että Tesla on tehnyt autoja. Että näistä ihmisroboteista tulee niin kuin se seuraava juttu, että ne tekee kaikki meidän työt, mitä me ihmiset ei haluta tehdä. Hyvin voi pitää paikkaa. Mä luulen kanssa näin, ja se muuttaa maailmaa sitten taas todella paljon. Ja siinä mielessä eletään mielenkiintoisia aikoja. Mä toivotan teille kaikkea hyvää, ja mä uskon, että Kiitos. Teille koittaa paremmat ajat. Mä en tiedä minkä takia, mutta mulla on jotenkin tosi vahva fiilis siitä, että te tuutte saamaan oikeutta lähiaikoina. Pitää laittaa lotto vetää, ikinä en ole loton. Toivotaan, että tämä